Moi. Mä ajattelin kysyä teiltä, kun mä aloitin just postauksen tekemisen, eli mitä postauksia te haluaisitte, että mä tekisin? Mun ääni ei sit välttämättä kuulu, sori, mä voin tehdä sit, no ensin mä esikatselen sen, ja sitten mä laitan sen tänne. Eli laittakaa tonne kommenttiboksiin, että mitä te haluaisitte, mitä postauksia. Näette nää raitatie? Nää on niin hienot. Aurinko oli tehnyt. Ja muutenkin on ihan hirveen näköinen, koska on kipeä. Mut mä en siis matki ketään. Eli mä toivon tonne alas jo heti tänään postia, että mitä videoita mä alkaisin tekemään. Tai minkä postauksen mä ekaksi teen. Mä valitsen niistä vaan pari postausta, että mä en välttämättä toteuta ihan teidän toiveita. Moikka!